Moi. Mulla on projekti. Tää on kaikille järjestöille tarkoitettu avoin vaalikone tulevia eduskuntavaaleja varten. Tämä idea syntyi viime eduskuntavaalien alla, kun mä tein vaalikonetta eräälle järjestölle ja mä mietin silloin, että eihän tässä ole yhtään mitään järkeä, että meillä on yksi järjestö, jolla on yksi vaalikone täällä, toinen, jolla on joku vaalikone jossain muualla ja kolmas, jolla on oma vaalikoneensa jossain vielä muualla. Eli me tarvitaan yksi vaalikone hallitsemaan niitä kaikkia. Mä oon tämän idean hautua pari vuotta ja tänä keväänä mä rupesin toteuttamaan tätä ja nyt se on demovaiheessa. Eli meillä on täällä järjestöille lomake, joilla ne voi helposti lähettää kysymyksensä. Ne antaa järjestön nimen, sähköpostiosoitteen, logon, otsikon kysymyksilleen ja kysymyksensä, minkä jälkeen ne menee meidän ylläpidon tarkistettaviksi. Ylläpito voi muokata niitä tai se voi hylätä ne tai hyväksyä ne ja hyväksymisen jälkeen ne voidaan julkaista. Ja pääsääntöisesti kysymyksiä voitaisiin hylätä siksi, jos ne on samoja kuin joku aiempi kysymys, joka siellä on jo, tai jos ne on jollain lailla ihmisyyttä tai ihmisarvoa loukkaavia. Mutta itsessään tämä alusta pyrkisi olemaan poliittisesti mahdollisimman neutraali ja avoin kaikille järjestöille laidasta laitaan. Täällä on ehdokkaille. Nämä voi luoda profiilin, jossa on nimi, kuva, joku esittelyteksti, sähköpostiosoite, joka kannattaa antaa, koska silloin saa ilmoituksen uusista kysymyksistä, jolloin niihin on helppoa vastata. Joka antaa vaalipiiri, vastataan kysymyksiin. Ja näille vastauksille voi antaa perustelut, jos haluaa. Tallennetaan vastaukset. Äänestäjille. Täällä on mahdollisuus tallentaa vastaukset sellainen muistiin, jotta ne täyttyy automaattisesti, kun palataan tänne myöhemmin. Ja näitä tietoja ei lähetetä minnekään eikä tallenneta palvelimelle eikä mitään muutakaan. Valitaan vaalipiiri. Valitaan, minkä järjestön kysymyksiin halutaan oikeasti vastata, että ei tarvitse vastata kaikkiin, jos jonkun järjestön teemat ei kiinnosta. Vastataan kysymyksiin. Ja päätetään, miten tärkeä kukin kysymys on. Ja minkä verran se painottuu ehdokasvertailussa. Ja katsotaan tulokset. Hyvin pitkälti niin kuin vaalikoneissa yleensäkin. Me ollaan nyt perustettu yhdistys tämän taustavoimaksi ja me etsitään tällä hetkellä kiinnostuneita vapaaehtoisia tai yhteistyötahoja tai yhdistyksiä, jotka haluaa lähettää kysymyksensä tai muuta vastaavaa. Mitä tahansa, jos uskot, että voit auttaa jollain lailla tai projekti muuten vaan kiinnostaa, niin ota reilusti yhteyttä. Mä pistän tuohon alas mun yhteystiedot tonne jonnekin, tohon kohtaan jonnekin. Ja tämmönen prokkis. Ei mulla muuta. Kiitti, moi!